No niin, nyt on semmoinen tilanne tässä, että pommiryhmä varmaan täytyy kutsua paikalle. Eli Bomb Squad Lager. Taas on lähdevettä käytetty ja Amandalia farmilla Robertson 6705 sai ilmeisesti yhteyden pommiryhmään. 3,9 vaan ja 500 millilitraa tässä. Sitten tuolla kerrotaan, että voi juhlia ja kippistää myös ystäviä ja kepua. Ja sitten tässä se on lasissa. Aika semmoinen perus, myös väri tavanomainen. Raikas, mutta samalla tunkkainen. Tosi omituinen tilanne. Mallas ehkä. Ehkä siinä sen tekee. Joo, vähän maltaisempi kuin muut. Katsotaas vielä. Täällä sitten kerrotaankin aika paljon asioita vielä. Tässä on Steven Kitchhoff ja Malcolm Marx tehnyt tämän. Ei oikein mitään mielenkiintoista, paitsi että kullan väri on voittava, joka tekee tästä helpon juotavan. Maistuu voitolta. Sulla vaja, rapsakka, kevyt runko. Kukkaiset humalat, jotka hyppii. Maalataan hienotunteisten aromien ympärillä. Kevyt happamuus, joka viipyy suussa, mutta ei ole taakaksi. Kyllä, semmonen. Ehkä, joo, mallas tekee sitä, että niin, että se ei ole niin raikas, vaikka muuten aika puhtaita makuja. Omalla tapaa virkistävä. Aika perus kuitenkin, 3/5.